sekä ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Ville Tavio, Erika Weltheim. Eurooppa- ja omistajaohjausministeri Anders Adlercreutz ja Ia Adlercreutz. Ja tässä tiede- ja kulttuuriministeri Sari Multala ja Perttu Vänttinen. Sisäministeri perussuomalaisten Mari Rantanen ja Marko Rantanen. Ja liikuntaurheilu- ja nuorisoministeri Sandra Bergqvist RKP, Tuomas Isaksson. Ja tässä liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne ja Jari Ranne. Katri Niskasen upea liila puku Lulu Ranteella. Sosiaali- ja terveysministeri perussuomalaisten Kaisa Juuso. Ja nyt vuorossa kunta- ja alueministeri Anna-Kaisa Ikonen ja puolisonsa Jaakko Ikonen.